Finnish Sigrid Juselius Foundation has over the years funded medical research with hundreds of millions of euros. This has enabled considerable scientific breakthroughs in the battle against fatal diseases. Lauantai 13.3.1993 noin kello 15.45, jolloin tämä paksusuolisyöpägeenin paikka löytyi. Se on todella jäänyt mieleen semmoisena hetkenä, että sen jälkeen monella tapaa arpa oli heitetty. Ja se hetki, kun mä tajusin, että se mitä mä mikroskoopissa näin ja ultraäänikuvassa näin, vastaa toisiaan, että minulla on nyt tavallaan olemassa ne todisteet tästä menetelmästä, että se todella toimii. The wealth of the foundation derives from the end of the 19th century, from the town of Pori in western Finland, where Fritz Arthur Juselius, the son of a merchant family, decided to set up a business. He purchased woodlands with his associates and set up sawing teams who operated all over Finland. Tällä liiketaktiikalla Juselius siis menestyi varsin mainiosti. Hän teki kaikki toisin kuin muut, nojasi vanhaan tekniikkaan, mutta sovelsi sitä tavallaan hyvin nopeasti, ketterästi, uudella tavalla niin, että hän pystyy tällä vanhalla käsisahaustekniikalla tai sitä hyödyntämällä varsin suuriin tuotantomääriin. The business expanded quickly in Finland, and Juselius' company started shipping sawn timber across Europe. The successful businessman had a tragic private life. His daughter and only child Sigrid died of tuberculosis at the age of 11. The father decides to establish a foundation in his daughter's memory. In 1930, the 74-year-old Fritz Arthur Juselius dies, after which the most peculiar last will and testament in the history of Finland is opened. The different versions and appendices of the will has been drafted for more than 10 years. Aika tarkkaan siinä testamentissa osoitti, miten sitä piti hallita ja mitä sen piti tehdä. Hän katsoi, että kaikkea lääketieteen tutkimusta, joka voi lievittää inhimillistä kärsimystä, tulee tukea erikoisalaan katsomatta. A main requirement in the charter of the foundation was to promote international medical research. In today's money, Juselius bequeathed the foundation 14 million euros. This is the largest private donation for a non-profit cause in the history of Finland. The funds of the Sigrid Juselius Foundation accumulated due to reconstruction and economic growth. By 1949, the funds of the foundation amounted to about 30 million euros in today's money, and the first grants were awarded to 12 researchers. The allocation of research grants was established and the funds of the foundation grew steadily. In the 60s, a new office building is built in the city center of Helsinki. In 1965, in accordance with the vision of the founder, the first international three-day Sigrid Juselius Symposium is arranged. Se on loistava tilaisuus suomalaisille saada kontaktia maailman huippuihin ihan paikan päälle ja eikä vaan lyhyen keskustelun, vaan useampienkin keskustelun pohjalta, jolla voidaan pohtia uusia tutkimusaloitteita. The universal healthcare system has enabled exceptionally comprehensive research data of patient registries and disease statistics. The data enables long follow-up studies of diabetes, cancer, and cardiovascular diseases. Since the 1970s, several Finnish researchers have been involved in creating the success story of Finnish medical research. Over the decades, the Sigrid Juselius Foundation has funded these groundbreaking research studies. Suomalainen tutkijaryhmä on tunnistanut syöpäkasvaimia. Nivelreuman ja muiden kroonisten niveltulehdusten hoitoon auttaa merkittävästi sydäninfarktien, valtimokovettumistaudin ja kasvainten hoidon. During the economic hardship of the 90s, research funding was increasing in Finland.
paljon satsattiin tutkimukseen ja tutkimuksen perusrahoitukseen 90-luvulla itse asiassa laman aikaan. As government funding for research projects was increasing, the grants of the Sigrid Juselius Foundation multiplied in 10 years. This was made possible by the increasing value of Nokia shares owned by the foundation. Säätiöllä oli enimmillään lähes 17 miljoonaa Nokian osaketta, ja kun Nokian kurssi oli korkeimmillaan, niin pelkkien Nokia-osakkeiden arvo ylitti 800 miljoonaa euroa. Today, Finland is at the top of international medical research. Ja ensimmäiset hyvät geenitutkimusmenetelmät geenien löytämiseen saatiin 90-luvulla käyttöön, niin silloin Suomesta pystyttiin löytämään geeni toisensa jälkeen tämmöisissä harvinaisissa sairauksissa. Ja se nosti Suomen hyvin selvästi kansainvälisen tutkijayhteisön tietoisuuteen tällä tavalla. The Sigrid Juselius Foundation supports long-term research in several fields of medicine. The applicants are evaluated in international forums. Se pitää julkaista jossain kansainvälisessä lääketieteellisessä julkaisussa, jotta se tulee muiden tutkijoiden näköpiiriin. Ja jos sillä on jotain arvoa, niin silloin muut tutkijat samalta alueelta niin viittaavat tähän suomalaiseen tutkijaan ja tutkimuslöydökseen. Tämä on se. Ja mitä enemmän jonkun tutkijan aikaansaannoksiin, tutkimustuloksiin viitataan kansainvälisesti, niin sen arvostetumpi hän sitten on. The grants are awarded based on scientific grounds. Se on niin kuin 4 askelta, kun päätetään apurahoista. Ensiksi lääketieteilijät tekevät ehdotuksen. Juseliuksen säätiön periaatteenahan on aina tukea mahdollisimman hyvää tieteellistä tutkimusta. Eli se ensimmäinen valintakriteeri on korkeatasoinen tutkimus, oikeastaan alasta riippumatta. Sen jälkeen asia tulee talousvaliokuntaan. Talousvaliokunnan päätöksen jälkeen pyydetään Duodecimin ja Finska Läkaresällskapettin lausunnot tästä ehdotuksesta, ja sen jälkeen säätiön hallitus päättää stipendeistä. With every manuscript that we submit to a major journal and with every grant application, with any request for money, we need to justify that what we have in mind is going to be good science, is going to produce innovation, knowledge that hasn't been there before. The foundation's medical board consists of distinguished Finnish researchers. In order for them to participate in the grant awarding process, their own applications are evaluated abroad by international experts. Lautakunnan jäsenet eivät osallistu toistensa hakemusten käsittelyyn, koska se saattaisi tehdä sellaisen vaikutelman, että jos sinä puolat mun hakemusta, niin mä puolan sun, ja sitä on haluttu välttää. The grants are usually awarded for 1 to 3 years. Apurahan saajia on siis noin 200 ja ne tavallisimmat ovat keskimäärin noin 60 000 euroa vuodessa. In addition, the foundation awards 7 5-year big grants of 250,000 euros per year. Koska tutkimustoiminta on hyvin pitkäjänteistä, ei 1 vuoden apurahalla niin hirveän paljon ehdi tehdä, koska monesti tutkimuksethan jatkuvat kymmeniä vuosia, poikivat erinäisiä asioita, mutta se pääväylä on ja pysyy. Mutta se päämäärä pitää, se on monta kertaa aika kaukana, että tieteessähän ei tule pikavoittoja, että pitää olla hirveän kärsivällinen, mutta päämäärä pitää tietenkin olla. The research is conducted through international cooperation. Esimerkiksi tähän sydänpysähdyksen genetiikkatutkimukseen siinä tarvitaan 10 000 näytteitä ja potilaita, joita itse ei voi kerätä. Vaatii geenilaboratorioita ja paljon rahaa, jota sitten on useasti enemmän tuolla Yhdysvalloissa esimerkiksi kuin Suomessa. International competition raises the bar higher and higher. Niin kuin korkeushypyssä nostettaisiin rimaa vauhdinoton aikana ja korkeushyppäjä lähtee kiihdyttämään
niin sitä mukaan kun hän kiihdyttää, niin rimaa nostetaankin koko ajan ylemmäs ja ylemmäs ja ylemmäs. Tällä tavalla käy tutkimuksessa jatkuvasti tällä hetkellä. Research becomes constantly more expensive, which also tightens the competition. Projects require the latest technology and cooperation in several fields. The Sigrid Juselius Foundation aims to increase its funds and thus finance successful research groups from year to year, despite changes in the economy. Se johtuu siitä, että apurahojen saajat, niiden tutkimusprojektit ovat varsin pitkiä ja näin ollen heilahtelut olisivat niille haitaksi. Valtion tuki yliopistosairaaloille on puolittunut 10 vuodessa ja näin ollen siinä Juselius-säätiön merkitys ehkä kasvaa. Know-how is slipping far away from Finland, which also can be seen as a threat. But the Finnish professorships of the foundation aim at guaranteeing the continuation of quality research back home. The Sigrid Juselius Foundation, inspired by the fate of a young girl and the grief of her wealthy father, is today by far the biggest private medical financier in Finland. Missio on maailman parantaminen, jos niin kuin oikein kauas mennään. Kyse on siitä, että pitää pystyä luomaan puitteet sille, että tiettyjä ongelmia maailmassa voidaan ratkaista tai ainakin niiden merkitystä vähentää. Jos me ajatellaan lääketieteen kehitystä 50 vuotta taaksepäin ja tätä päivää, niin siinä on tapahtunut aivan huikea kehitys. Ja se on tietysti tapahtunut lääketieteen tutkimuksen ansiosta. Ilman tutkimustyötä ei tällaista muutosta olisi ollut. Nyt tällä hetkellä maailma näyttää semmoiselta, että jos me mietitään tulevaisuutta 50 vuotta eteenpäin, niin lääketiede tulee mullistumaan aivan valtavasti. Ja se on tutkimustyön ansiota.